käyn ottaa autotallista tuon Subbaria vahvistimen, mikä mulla oli Alphardissa, ja mä myyn sen tänään tuolla sitten työpaikalla. Tulee tuosta autoharrastusporukasta yksi hakemaan. Eli tämmönen kotelo 15 tuuma Subbarilla, ja sitten tässä on vahvistin. Nää heitän tuonne kyytiin. Käyn heittää tästä Benku nyt päiväkotiin ja siitä lähden sitten rullailemaan töihin päin. Tuo 2 tuntia yöllä hereillä oloa, niin se huomaa kyllä tossa aamulla, kun heräilee sängystä, ettei vaan millään niin kuin jaksa nousta. Et jos saa nukuttu se yö putkeen, niin se on ihan erilainen fiilis sitten. Sitten tosiaan niiden autojen kimppuun, mitkä tuli tässä viime videolla. Tää Toyota Porte meni tosta eilen kaupaksi. Siinä on sit heti autoihin valomuutokset edessä. Nyt on työpäivä ohi, kello on 5:50 ja oli vaihteeksi kiireinen päivä. Tos just äsken myin yhden auton, sen hifikuution ja vaihossa tuli tommonen Euro R Honda Accordi. Lähden nyt tästä kotiin päin. Töistä kotiuduttu ja täällä on ihan leivottu pullia. Tää ennen vedetään lämmin ruoka. Tänään on päivä numero 4, jos et aikaisempaa videoa käynyt katsomassa, niin käy kurkkaamassa. Eli aloitettiin tuossa viime videolla, eli 4 päivää sitten uni koulubellalle, ja käy kurkkaa miltä ne 3 päivää on mennyt, jos et ole aikaisempaa videoa kattonut. Viime yönä tuli käyty 6 kertaa siellä ja kerran heräs ja 2 tuntia oli hereillä yöllä ja katsotaan mitä seuraava yö menee. 4. yö on nyt takana, tänään on perjantai aamu ja tää yö nukuttiin ihan putkeen, ei herätty kertaakaan. Nukku tosi hyvin. Työpäivä aloitettu ja tosiaan näillä valomuutoksilla. Tähän tuli uudet umpiot, nää on ihan jenkkiparkeilla sitten ja hyvän näköinen. Tänään olisi taas perjantai ja lisäpainolle ovetta tiedossa. Mulla tänään setti 3x3 ja paino nostetaan 40 kiloa ja tsekataan miten menee. Hyvä! Kova! Työpäivä takana, sain tosta yhden neliovisessa kyllen myytyä ja vaihossa tuli sitten tommonen Subaru Legacy TS. Eli TS-paketti siellä on ja oikein tyylikäs. Sisältä löytyy sitä STI-jakkaraa ja sisustaa. Tää tulee meille myyntiriviin. Ota tän auton nyt tuosta alle. Frendi tulee tänne. Me lähdetään käymään syömässä sen kanssa. Tullaan tänne ja mulla tulee illalla 8 aikaa sitten asiakas. Toi Civic Type R, mikä tossa on, niin tulee Jyväskylästä asti tsekkaamaan. Ja katsotaan meneekö sitten kaupaksi. Siellä menee pähe Akua. Meidän maahan tuoma peli, 163 000 ajettu, jakopää tehty hiljattain ja tässä on oikein mukava Legacy kyllä seuraava. No niin, siitä meidän kiiamies saapuu. Kävi tosiaan Rinokaa tuolla Flamingon puolella syömässä ja tultiin tänne talolle. Täältä mä sitten myin ton Hondan, se lähti matkaa ja nyt lähdetään kotiin päin. 5. yö olisi nyt tiedossa ja tsekataan aamulla, mikä tilanne sen suhteen on. Otin tuosta suklaa jäätelöä. Kello 10:50, niin ehitä Inkakaan katsoa vielä jotain leffaa, kun mä menen kotiin. Viides yö nyt on takana. Bella meni nukkumaan eilen 8 aikaa, nukahti joskus 5 yli. Eka kertaa se heräsi tuossa 10 aikaa, kun me katsottiin leffaa. Sitten se siinä joku 50 minuuttia vähän niinku kitis ja pyöri ja etti asentoja ja sitten se nukahti uudestaan. Eli ei tarvinnut käydä missään vaiheessa. Mä sit heräsin aamulla tosiaan, mä nukuin yön putkeen. Inka sanoi, että se 20:01 oli herännyt ja sitten aina välillä herännyt ja nukahtanut ja kitissy ja vähän tällä tiiätsä. Mutta ei ole tarvinnut käydä siellä. Ja tunnin verran oli sitä sitten ollut. Ja sit se oli joskus siinä 20:02 aikaa nukahtanut ja heräs sitten tuossa 7:35.
Niin. 7:30 heräs. Joo, vapaa päivä tänään ja huomenna ja katsotaan mitä tehdään. Käydään nyt tässä aamulla pienellä kävelyllä. Tässä meidän lähellä tämmönen pikku kenttä tähän jäässä. Voisi tulla ihan läpällä tähän luistella ja myöhemmin tänään ehkä. Suht tasainen pintakin. Vana if you know, Vama Limi Tokio, Jana Sinita. Kävelyllä käyty ja nyt bellasin äsken lämpimän ruoan ja menee päiväunille ja itsekin lasin katsoa samalla omaa sarjaa. Bella nukkunut päiväunet, Inka teki ruuan, syötiin ja lähdetään nyt käymään siellä kentällä, mikä oli tuossa aikaisemmin videolla. Käydään ihan vähän kokeilemaan siellä, luistella ja joo. Alkoi justiinsa luntakin sataa siellä samalla ja tää on tämmönen pikainen käynti siellä. Ikivanhat luistimet jalassa, tullut niin vähän luisteltua ja varmaan terotettu jo 10 vuotta sitten. Mut kai ne jotenkin pysyy vielä pystyssä. Hienosti. Tää menee YouTubeen. Tää ei mene YouTubeen. Kattokaa tätä YouTube. Ei tota, tätä. Tosi hienosti. Joo, pystys olla. No niin, nyt on luisteltu ja lähdetään takas kotiin päin. Tultiin ulkoa sisällä, nyt takka lämpeämässä. Otetaan katsoa sitä Fast & Furious 6, kun eilen jäi se vähän kesken. Lapset meni nukkumaan tuossa 8 aikaa ja mä oon nyt pari tuntia ollut täällä tallipuolella. Täältä takakontin puolelta otettu kaikki verhoilut pois ja mä ajattelin, että tän vois vetää samalla maalilla, mitä alusta on vedetty. Niin saadaan täältäkin sitten ihan siistin näköiseksi. Täältä meni johto tuolta keskeltä ja sitten vaijeri meni tuosta näkyviltä, niin ne mä piilotin tonne maton alle. Ne menee sieltä tuolta reunaa pitkin. Ja täältä sisältä mä ajattelin kans sama homma tehdä, kun mulla ei oo tässä takapenkkejä enää, niin mä ajattelin vetää sen sillä samalla maalilla, niin tulee sitten siistin näköinen tästäkin. Ja sit nää reunoissa olevat johtosarjat, niihin vetää nätit sukitukset. Ja sit mitä mä tänne sisustan puolelle tein, niin tuon puolen ovipahvin noin verhoilut mä sinne duunasin. Tohon oveen ja sitten oveen. Nyt on nää kaikki ovipahvit verhoiltu. Ja siinä olikin nyt tän illan hommat, mitä mä tein. Nyt mä menen sisällä, mä katson taas yhden jakson sarjaa ja sen jälkeen menen nukkumaan. Ja tsekataan mitä huomenna päivä tuo tullessaan ja katsotaan mitä toi Bella nukkuu ton seuraavan yön. Se on 6. päivä. Viikon verran seurataan sitä tilannetta ja mitä se kehittyy ja joo. Tsekataan huomenna. Nyt on sunnuntai-aamu. Bella meni tosiaan eilen 8 aikaa nukkumaan, nukahti saman tien ja ekaa kertaa sitten heräsi tuossa 12:30 aikaa ja siinä oli semmoista tunnin kiitisemmistä pientä itkuu vaihteeksi ja sit mä kävin yhden kerran siellä huoneessa sanomassa ne muutamat sanat ja sen jälkeen se nukahtikin sitten aika lailla heti. Seuraava kerran 16:30 aikaa heräili, vähän aikaa etti asentoa ja nukahti uudestaan ja sit tossa 19:30 sitten heräsi. Me lähdetään nyt tuonne ulos pienellä kävelyllä sen jälkeen kun tullaan takas, Bella menee päikkäreillä ja mä menen tuonne tallipuolelle sitten ja ajattelin, että voidaan ne maalaushommat sitten seuraavaksi. Nyt on tässä tallipuolella jonkun aikaa ollut ja katsotaan mitä mä oon saanut tänään aikaiseksi. Täältä takakontin puolelta mä alasin tosiaan pinnat ja se näyttää nyt hyvältä. Ja sit tosiaan täältä takapenkkien kohdalta veri kans väriin ja annetaan sen kuivuun ja katsotaan sitten vielä, jos on jotain kohtia, mistä tarvii uudestaan vetää, niin vedetään sitten siitä. Ne olisi nyt niinku tehty. Mä en nyt illalla tuu enää tekemään autoa, koska me menen huomenna ennen duunia vääntämään duuniautoja työpaikalle, niin saadaan ne sitten rundille ja eteenpäin ja sitten niinku myyntiin asti. Tän kimpussa jatketaan tuossa viikolla ja ei tässä tallipuolella nyt enempää. Aloitin tänään tosiaan työt aikaisemmin, heräsin 6 aikaa. Bella nukkui viime yön hyvin, ainakin mun mielestä, koska mä nukuin yöputkeen. Pitää Inkalta vielä tiedustella illalla, että oliko siinä yöllä mitään happeningkiä. Ja nyt olisi niinku 7 vuorokautta takana ja
erittäin hyvin on mun mielestä onnistunut toi koko homma. Vaikka tuntuu, ettei niinku duuni joutunut yhtään tekemään sen eteen, että se on oppinut nukkumaan. Mä oon parhaillaan menossa tonne Kaarinan toimipisteelle. Tuli tossa tänään yhteydenotto, että yksi auto kiinnostaisi ja tää auto on Kaarinan pisteellä tänään ja siellä ei ole henkilökuntaa paikalla maanantaina, koska se on suljettu. Niin tehtiin alustavat kauppasopparit ja mä lähden nyt sinne ja asiakas pääsee katsomaan auton läpi ja katsotaan sitten, että lähteekö se mukaan. Mä otin töistä tämän viimeisimmän tulokkaan tämän Subaru Levorgin alle. Tässä on adaptiivinen vakkari, niin se on niin paljon mukavampaa sitten ajella tätä motaria 1,5 tuntia per suunta. Täällä taas vaihteeksi. Tämmönen keväinen tunnelma. Ei ole lunta, kun viimeksi oli taas aivan jäätävästi lunta. Täälläkin on nyt vähän väljempää mitä viime kerralla. Se on aina positiivista, että auto on mennyt kaupaksi. Siinä onkin avaimet, mitkä mä tarviin ja mä käyn käynnistelemässä ton auto valmiiksi ja katson, että siellä on bensaa. Eli tätä kyseistä Lexus IS 350 asiakas tulee tsekkaamaan. Kävinkin tuossa Piikkiön keskustassa tankkaamassa auton ja asiakas kohtapuoli tulee tänne ja lähtee koeajamaan. Ja jos se menee kaupaksi, niin mä lähden tästä sitten kotiinpäin. Lähtee asiakkaalle siitä matkaan. Kiitokset kaupoista ja onnittelut uudesta kiesistä. Siinähän onkin joku japanilainen tutkan paljastin. Oli tossa liikennevaloissa, niin oli vastapuolella poliisi, niin tää rupesi tuota huutamaan. Mitä ne poistaa ennen kuin myyntiin asti joutaa, ettei tuu sit seuraavalle omistajalle mitään ongelmia. Mut joo, ei noin Suomessa skulaa sillä tavalla, mitä Japanin päässä. Mut siitä huolimatta. Tuli äsken kotiin, kävin kaupan kautta hakemassa saunajuotavat. Ja pitkästä aikaa, mä en muista milloin oltais viimeksi käyty saunassa, mutta pörssisähkö 3,2 senttiä tällä hetkellä kilowattitunti, niin lämmitetään sauna. Mä tossa aikaisemmin varmaan luulin, että mulla oli pörssisähkö ollut koko ajan viime vuonna, se vuoden mitä me oltiin täällä asuttu, mutta todennäköisesti se olikin ollut vissi joku kausisähkö ja sen takia mulla on ollut se sähköhinta niin helkkari kova. Mä otin 3 vuoden määräaikaisen sopparin sitten niin kuin 29 sentillä ja jotain, mut sitten kun mulla oli se soppari voimassa jouluna, sit toi sähköhinta laski ihan helkkari paljon. Ja mähän sit maksoin totta kai 30 senttiä. Mä tosiaan irtisanoin sen sopimuksen ja mä nappasin pörssisähkön. Ja katsotaan mitä noin seuraavat laskut tulee sitten olemaan siltä osin. Mut nyt sauna. Päivä ehtinyt vaihtua nyt tässä välissä. Tänään on työpäivä taputeltu ja nyt on ilta ja tulin autotalli puolelle. Mä ajattelin, että nyt ekana voisi tuosta nappaa tuo ilmastoinnin kompura kokonaan pois. Siinähän olisi nyt ilmastoinnin kompura otettu pois. Sai ihan hyvin tänään taas aikaiseksi ilmastoinnin kompura irti. Sitten mä otin tuo öljypaluuputken irti sieltä välistä jostain mun mielestä. Vuotaa vähän öljyä ja mä ajattelin tsekata sen, että onko siellä selkeä vuotokohta, niin se pitää hiitsata sauma sitten uudestaan sieltä. Siivosin vähän talliin, järjestelin tavaroita ja tein vähän tilaa ja heitin roskat roskiin ja näin edespäin. Niin on paljon mukavampi sitten tehdä, kun on tossa aika laiskasti jättänyt kaikki sitten kesken tohon, kun on tehnyt. Ja sit vedin tosiaan toisen kerran vielä tuota maalia tonne takapenkkien kohdalla, mitä tuossa aikaisemmin näkyikin videolla, niin se sieltä läpi se saatais kuivua ja joo. Ostin sitten yhdet uudet panteet ja mä ajattelin, että mä sovitan niitä ensi videolla tuon chaserin alle. Ja mullahan on chaserista tällä hetkellä 18 tuumaiset panteet alla ja nää 19 tuumaiset. Eli mä en ole vielä täysin varma, että istuuks ne tohon mitenkään silleen, mitä mä niinku haluisin, koska ne 18 tuumaiset on kyllä passelit. Mutta kurkataan minkälaiset panteet on kyseessä. Eli T37 on kyseessä ja nää on 19 tuumaiset orkkiskuosissa. Ja nää olisi ajatus kokeilla sitten tonne chaserin alle. Siinä on 2 vannetta, missä on rengas päällä. 235, 35, 19. Sovitan noita eka tonne taakse ja katon miten toi rengastus istuu tonne alle. Vai onko nää sitten mahdollisesti eteen. Mutta sellaiset vanteet nyt tuli hommattua. Jättäkää ihmeessä mielipidettä alle, miltä vaikuttaa.
Se video olisi niinku tällä kertaa pulkassa. Mä kiitän kun katsoit videon ja hei, viikon päästä taas nähdään uudestaan ja katsotaan mitä video tuo tullessaan. Laita ihmeessä peukku videolle, jos tykkäsit, ja kanavatilauskaan ei olisi pahitteeksi. Ei mulla oikeastaan muuta. Kiitos ja näkemiin.